mitäs pitkä tästä tulee? No se on aika lailla taas silleen, että aina kun me keksitään joku uusi niin kuin mahdollinen niin kuin ongelma tai joku pahis tai joku, joka tunkee tonne, niin siitä tulee aina silleen, että no niin, siitä tulee sitten se neljäs lehti ja sitten kun keksii seuraavan päivänä, että oh, siinä on silloin joku samurai, no siitä tulee sitten 12 lehti ja se silleen, että tämä niin kuin, tämäkin on niin kauan, kunnes se alkaa ottaa päähän tuo idea, niin sitten se lopetetaan. Mutta ihan elää koko ajan, ettei ole mitään suunniteltu ihan lopullisesti. Ajatteko te jossain vaiheessa tehdä? Tässä sarjakuvassa on välillä tällaisia infosivuja, jotka kertoo kaikenlaisia asioita muun muassa Luchadoren hahmosta, jotka on erittäin viitteellisiä. Joo. Mistä nämä lähti? Ne lähti alun perin liikkeelle siitä, että meidän piti keksiä, että miten nuo yksittäiset parin sivun tuommoiset hassuttelut sopi tähän itse pääjuoneen ja miten se tahditus niin kuin korjattaisi sille, että se olisikin niin kuin yhtenäinen sellainen juttu. Niin aina niiden välissään päin, että me laitetaan tämmöisiä infojuttuja, koska mä oon aika varma, että aika moni tietää kyllä mitä ninjat on, mutta se taas luchadoret on vähän sellaisia, että mä en tiedä, kaikki ei pakolla tiedä mitä ne on. Niin siihen sitten päätettiin, että laitetaan vähän infoa ja kyllä me jatkossakin ajateltiin käyttää niitä, koska me tykättiin niin siitä ideasta sen verran paljon. Kyllä siinä jatkossakin kyllä niistä löytyy asioita, mitä opettaa kansalle. Minjoista ja luchadoreista. Niin, että tuon samalla niinku viihteellinen leissivistävä sarjakuva. Että tuolta vapaa-päin ilosanomaan Suomeen ja sitten niin, että nyt on tuttuja kaikille, mutta ehkä me sitten lähdetään niitä taistelutekniikoita ja aseita sitten perehdyttämään vähän tarkemmin. Joo, ja yksi semmoinen seikka kans, mikä mä haluan mainita, että mun mielestä on myös se, että nykyään tuppaa aika paljon olla semmosia ninja-juttuja, missä noin ninja-juttuja aika haudan vakavasti. Että me tykätään kuitenkin semmoista 80-luvun B-luokan ninja-leffoista ja tämmöistä, missä noilla on just tommoset keltaiset niin ahteria raiskaavat trikot päällä, niin ne on jotenkin paljon viihdearvoltaan iso. Ja siitä tunnistaa tosi ninja. Kyllä. Jos kestää sellaiset vaatteet, kestää mitä vaan kipua. Se on totta. Jos sitten puhuttais hetki vaikkapa varjokultista, joka on päässyt toiseen osaansa. Jos tiivistät lyhyesti, mitä siinä tapahtuu? Okei. Siinä on päähenkilönä tällainen nainen, joka ei voi kuolla lainkaan. Kyllä. Päähenkilö on semmoinen nuori. Ja sitten se kuolee kuitenkin aika moneen kertaan noiden aikaa. Joo. Se on sillä lailla kuolematon, että jos se kuolee, niin sit se ei kuolekaan pysyvästi. Tässä varikultin maailmassa, missä kaikki uskonto ja taikuus pyörii hyvin pitkälle niin kuin ihmisuhrien ympärillä, niin tämmöinen kuolematon henkilö on tosi kätevä, kun sen voi uhrata niin kuin aina vaan uudestaan. Ja sit se on aina vähän silmällä, kun nähdään kyypöitä välillä. Joo, nimenomaan sen takia. Ja sitten tavallaan yrittää vähän niin kuin etsiä paikkaansa tässä maailmassa. Ja miten nyt sanoisin, päätyy sitten erinäisten ihmisten pompoteltavaksi ja osittain myös niin kuin palloilee ympärinsä maailmassa, jossa kaikki yrittää jotenkin käyttää häntä hyväkseen tavallaan. Niin lähinnä jotenkin mutilaita hengiltä. Niin. Tässä on aika mittava hahmokavalkaali. Joo. Miten ne tulee juotumaan toisiinsa? Miten pitkä tästä on tulossa? Niin kuin sanottu, niin ehkä jotain 5 osaa. Joo. Ja yritän ainakin noissa tulevissa osissa niin keskittyä vähän enemmän just näihin hahmoihin vielä, että sieltä kaikkea enemmän tulee esille. Tässä on heti ensimmäisestä sivulta nousen mun ehdottomaksi suosikkihahmoksen, että mä on nimestä Xintai Timanttitähti. Tällainen kaveri, joka jatkuvasti luimistelee ympäriinsä ja sillä on semmonen kohtalaisen sadistinen virne naamalla. Joo. Mitä se oikein ajaa takaa? Se miten se nyt sanois, se ajaa
hyvin pitkälle omia päämääriään. Se on tämmöinen pikkusen tässä varjokultissa, tämmöisessä uskonnollisessa järjestössä, tämmöinen vähän semmoinen pikkupomo, ja se haluaa olla sitten iso pomo, joka mahdollisesti hallitsee koko maailmaa jossain vaiheessa. Tässä on paljon kaikenlaista mystiikkaa tapahtuu ympäriinsä. Minkälaisia polkia niillä on? Onko minkälaisia? Joo, siis tämä varjokultti sarjakuva. Esikuvia. Tai maailma. Joo, niin kuin tämä koko homma perustuu tavallaan semmoiseen yhdellä nettifoorumilla pelattuun semmoiseen roolipeliin, missä se maailma on vähän niin syntynyt siitä, että me pelattiin sitä peliä ja sitten se maailma niin kuin sitä mukaan, kun siellä asioita tapahtui, niin alkoi hahmottumaan. Ja mä niin kuin siitä pelistä sitten pöllin suurimman osan hahmoista ja alkuasetelman ja tein siitä sitten oman tarinani. Ja niin kuin, tietysti mielessä se on siis niin kuin monen ihmisen kehittämä tämä maailma. Ja sitten osittain fantasiakliseistä lainattuja semmoista. Mörköä tässä oli kauhean paljon todella viehättävän oloisia. Niitä ei oikein osannut paikallistaa minnekään tiettyyn paikkaan. Onko ne täysin omaa käsittelyä? Mitä sitten sanoisi? Siinä aika monet niistä on vähän semmoisia, että mä oon vaan miettinyt, että okei, nyt tarvii piirtää joku mörkö. Sitten mä lähdin piirtämään jotain. Ja sitten katsoa, että mitä siitä tulee. Niin kyllä siellä joku osittain ehkä vähän jotain japanilaisenkin siellä olen huomaavina niin itse niistä. Ei kuin ja, myös, mutta vaikeasti paikallista. Joo. Ne on vähän mitä mun mielessäni sattuu pyörimään, niin tulee sinne paperille. Sitten. Olisiko tähän väliin yleisölle jotain kysymyksiä? Haluaisin kysyä, että oletteko te koskaan niin kuin, ajatelleet millekään niin kuin muille kustantamoille, niin kuin NS niin kuin isoille aikuisen oikeille kustantamoille tarjota, vai niin kuin pysyttekö sitä, kehitettekö sitä seittiä nyt sitten? No me kehitetään seittiä tässä koko ajan eteenpäin, että se rontit on seuraava iso askel, ja sitten meillä olisi tarkoituksena tai nyt suunnitelmissa ehkä siirtää tuonne isolle puolelle sitten ensi puolelle, jos meillä on nyt menee hommat nappiin tässä. Mutta että sitten yhteistyötä, niin varmaan se on vähän jokaisen omalla vastuulla, että mä melkein toivoisin, että Outi alkaisi sitä väriä puskea tuonne isommille tyypeille jo, että sitten sieltä saisi vähän enemmän silleen, että voitaisiin melkein olla semmoinen joku, no ei ehkä välttämättä sulla on tuolla alaosa, että se mikä sitten puskee oikein hyviä sarjankuvia sinne sen paskeissa käy, mutta sitten että kyllä mä niin kuin halusin tästä ainakin tehdä semmoisen ihan oikein, että nyt pystytään elättää itseäni. Se on aina sarjakuvien tekemistä todella hyvä asia. No. Tai se ei muuta saa mitään aikaa. Niin, se on pakko alkaa itse tekemään, että ei nyt kukaan melkein tuu sen hakemaan kotona. Jos vielä lyhyesti, ennen kuin aikaloppuun tai kun se on jo loppunut, niin kertoisitte, että miten te koette hyötyneenä siitä, että teillä on ollaan porukka, että verrattuna siihen, että kaikki tekisitte tavallaan itsenä tai sille yksin? Kyllä se kannustaa mun mielestä tekemään ja sitten on niin kuin tavallaan helpompi, kun ei tarvitse kaikista kantaa itse vastata niin kuin näistä pöytien varaamisista ja matkoista ja jostain nimenomaan, miten parkkihallimaksut kaikki. Ja sitten tässä yhteistyössä on jo sekin, että meillä on, jo sitten näkee, että meillä on paljon lehtiä. Että nyt meillä on setti, jolla on 4 lehtiä niin kuin vuodessa, mutta jos me olisi yksittäinen ihminen, jolla on 1 lehti vuodessa, niin tavallaan se tuo semmoista volyymiä ja näyttävyyttä. Ja sitten vaan yhdessä tekeminen on kivaa. No toi on monta kaukana tälleen, kun on joku nimi, minkä takana se ei saa. Niin, tämähän on helppo. Niin, ja sitten tietenkin se, että eri ihmisillä on vähän eri taitoaloja, että meillä on aika lailla vielä tällä hetkellä yksi henkilö vaan joukossa, joka osaa taittaa ne sariksi tietokoneella ja kaikkea vastaavaa, niin kuin tietty ihmiset osaa ainoastaan päivittää meidän nettisivuja ja niin poispäin, että musta tuntuu, että mä itse en osaa mitään näitä erikoishommia muutenkaan, niin mun pitää vaan olla niin kuin muita sitten parempi piirtämään, niin mä pysyn porukassa.
mä annan jotain takaisin. Sitten olisitte vaikka vielä kertoa, että mistä tuolta alhaalta näitä lehtiä saa ostettua. Sitten otetaan vielä yksi kysymys. Me ollaan tuolla ihan perällä, että siellä on nyt semmoinen rastepainen tyttö istumassa. Meillä on semmoinen kerran tekinne siinä edessä. Ja, tuota, seitti lukee siinä. Tuossa hakkuumissa lukee seitti sen edellä ja molemmissa päissä. Musta pöytä. Sitten. Jos voin kysyä vielä semmoisen asian. Mainitsitte, että sen saa niinku PDF-muodossa. Voisitte sitten kertoa pikkusen tarkemmin, miten se myynti tapahtuu? Siis ei, niinku, se ei ole semmoista, mistä PDF ei tarvitse ostaa. Se on niinku ihan ilmaisen, että se voi sieltä vaikka olla omalle tietokoneelle. Ainakin itse olen onnistunut tekemään sen. Että, mutta sitten ne on sen verran huono vaan ollut, että niitä ei pysty painamaan. Että ne voi lukea sitä omalta näytöltään. Seitti.fi, niin sieltä löytyy sarjakuvatasoja ja sitten aina sen bannerin kohdalta löytyy sieltä. Tulee aukeava oma PDF omalle sivulle. Niin se voi lukea sen sarjakuvan sieltä kokonaan. Kyllä. Ja sitten jos sen haluaa niin painettuna värillisenä, sitten voi tilata. Kyllä, se ja verkkokaupunkia voi tilata ja saa tällaisen. Joo, mutta ette ole niin esimerkiksi katkaissut sitä tarinaa tai niitä. Ei, se on kokonaan luettavissa. Se on kokonaan. Joo. Aika samat osat. Ne esimerkiksi kätyrit on nyt aika pitkälti myyty loppuun ensimmäinen ja toinen osa, kun sitten netistä on luettavissa. Ykkönen väreissä. Kiitos. Niin sitten varmaan täytyy antaa seuraavalle tilaa, joten paljon kiitoksia, ostakaa lehtiä.